Hei, Suomessa on tosi paljon tiilikaton omistajia. Tiilikatto on sinänsä äärettömän hyvä pitkän elinkaaren omaava katto, että se on hiljainen ja kestävä, kun sitä huoltaa. Tiilikatosta on aina hyvä pitää huolta, koska se vaikuttaa siihen tiilikaton elinkaareen. Ja tiilikatto kannattaa tarkastaa vuosittain tai jopa 2 kertaa vuodessa, aina talven jälkeen keväisin ja sitten syksyllä ennen talven tuloa. Tässä meillä on kohde menossa, missä tehdään tiilikaton mekaanista huoltoa ja sammalenestoaineen levitystä. Ja silloin tämmöinen rapsutus tehdään, kun tiilikatto ei ole vielä niin kuin pinnotuskunnossa, mutta se on karkeasti noin 5-20 vuotta vanha. Se, miten tiilikattoa kannattaa huoltaa, on pitää sammaleesta pois ja jäkälästä pois käytännössä tämä tiilikatto. Ja se jäkälä ja sammal, se kerää kosteutta, eli aina kun tulee vesisade, niin sammal imee sitä kosteutta itteensä, jolloin se jää pidemmäksi aikaa muhimaan tuohon betonitiilikattoon. Ja tästä syystä niin kun sammal kannattaa pitää pois. Tämmöinen tiilikaton huolto, mekaaninen huolto, on se käytännössä sitä, että nämä sammaleet rapsutetaan täältä saumoista tämmöisellä mekaanisella raspilla, joka ei vaurioita tiilen pintaa. Samoin nämä tiilen päät putsataan ja sammaleet poistetaan kokonaisuudessaan katolta. Tämän jälkeen, kun tiilikatto on putsattu, tehdään se viimeinen silaus, eli ettei sitä sammaleen juuristoa jää sinne kattoon, niin levitetään tämmöinen sammalenestoaine, joka sitten käytännössä tappaa sen elävän orgaanisen kasvuston siitä tiilikaton pinnasta ja huokosista. Huolto olisi hyvä tehdä noin 5-8 vuoden välein, aina tämmöinen mekaaninen huolto. Ja sitten kun tiilikaton pinta rupeaa olemaan siinä kunnossa, että väri on haalistunut ja ehkä pikkusen jopa rapautunut, on syytä miettiä pinnotusta. Samalla kun tiilikattoa huoltaa, niin on syytä tarkastaa rikkinäisiä tiiliä talven jäljiltä. Ja se lumi ja jää saattaa vaurioittaa tiilen pintaa silloin, kun se lumikuorma kasvaa liian suureksi. Tämmöisiä kulmalohkeamia tulee silloin tällöin, tai sitten voi olla ihan kokonaisia rikkinäisiä tiiliä. Yksittäinen tiili on niin kuin helppo vaihtaa, jos havaitset tämmöisen kulmalohkeaman tai rikkinäisen tiilen